Tämä on Kato Radio. Nyt studion on saapunut vieraaksi suuremmalle yleisölle varmastikin salkkareista tutuksi tullut, mutta myös muusikon uraa aloitteleva Pauliina Jokinen. Tervetuloa. Kiitos. Mites on hei näin alkuun sun syksy lähtenyt käyntiin? Oikein hyvin. Mä oon aloittanut nyt musiikkiopinnot. Okei, missä sä oot aloittanut opiskelu? Konservatoriolla. Okei, mimmosta siellä on oikein ollut? Siellä on ollut tosi mukavaa, että on päässyt oikeasti panostamaan siihen musiikkiin ja oppinut paljon uutta. Ja, kyllä tykkää ihan hirveästi. Niin, että on ollut mukavaa. On, kyllä todellakin. Ja toi sun esikoissingle siitä hetkestä ilmestyi tuossa kesäkuun puolella, niin mistä lähtien sä oot oikein tehnyt musiikkia ja miten tämä esikoissingle päädyttiin julkaisemaan tässä kohtaa? No, mä oon kyllä aina laulanut ja soittanut kitaraakin pidemmän aikaa. Ja keikkailu aloitin 14-vuotiaana. No niin, niin nuoren kuitenkin. Joo, että on tullut sitä tehtyä paljon. Ja mikä se oli se toinen kysymys? Niin siitä, että miten päädyttiin julkaisemaan tämä eka sinkku tässä kohtaa? No siis nyt, kun tämä biisi voitti sen Pop and Roll sanotus- ja sävellyskilpailun, niin nämä sitten pyysivät, että mä levyttäisin sen. Mm. Niin, että se tuli sitä kautta sitten? Joo. No, mitä sitten, että keidän kaikkia artisteja ja kappaleita sä oot oikein esittänyt, kun sä oot tähän mennessä tehnyt aika paljon cover-keikkaa, eikö niin? Joo. Niin, keiden kaikkia artisteja ja kappaleita sä oot noilla keikoilla esittänyt ja varmaan sitten myös tätä siitä hetkestä biisiä nyt kesäkuusta lähtien. Joo. Et paljon vielä ole sitä kerennyt vetäsemään keikoille. Joo. No siis mä tosi monipuolisesti niitä biisejä esitän, että Jenni Vartiaista, Anna Puuta, näitä suomalaisia ja sitten Plain White Teach. Sitten näitä jotain vanhempia biisejä, esim. Luka Susanne Vekalta ja tällaista. Että niin, aika monipuolisesti. Joo. Sä tosiaan näyttelet salkkareissa musiikin teon ohessa, niin kumpi on sulle sitten se juttu, että kummasta sä tykkäät tehdä enemmän, näytellä vai tehdä musiikkia? No kyllä se musiikki on aina ollut mun elämässä se melkeinpä tärkein asia. Niin kyllä se musiikki on enemmän mun juttu, mutta kyllä tykkään tosi paljon näyttelemisestä kanssa, että niin kuin olisi tulevaisuudessa haaveena, että jossain vaiheessa voisi yhdistää ne. Niin, että molempia pääsisi niin, tekemään. Niin, että jotain musiikaaleja näytellä tai muuta, että se olisi tosi hienoa. Mm. No miten sulla nyt sitten aikaa yhdistää, että kun sä näyttelet ja oot tehnyt musiikkia ja keikkoja, niin onko hyvin, riittääkö aikaa yhdistää kaikki? No eihän sitä aikaa periaatteessa ole, mutta niin, että ei paljon vapaa-aikaa jää. Ei, että kaikki aika menee siihen sitten. Että kyllä mä kavereita joskus ehin nähdä, mutta Mutta aika harvoin. Niin. No niin. Mutta hei, sä pääset nyt esittämään meille saman tien tästä näin ekan kappaleen livenä, joka on tosiaan toi sun sinkkubiisi siitä hetkestä. Niin kerro vähän jotain tästä kappaleesta ennen kuin sen vetäset. Kerroit tuossa äsken jo, että se oli jonkun kisan voittanut, eikö niin? Joo. Eli Jenni Vesterbakka on tehnyt tämän biisin ja sen Pop and Roll -sävellys- ja sanotuskilpailun voittanut tällä kappaleella. No mitä sä tykkäät itse tästä siitä hetkestä biisistä? Että onko tämä just sitä sun ominta? Että tykkäät sä vetää tätä biisiä keikoilla ja muutenkin? Joo, mä tykkään vetää keikoilla tätä biisiä. Tämä sopii esim. Tosi hyvin häihin tai semmoisiin, että on tykätty tosi paljon tästä. Ja on niinku välillä huomannut, että ihmiset alkaa laulaa mukana tätä. se on tosi jotenkin hauskaa, että ihmiset sitten oikeasti kuuntelee sitä. Joo, on mullekin jäänyt aika niinku hyvin. Eikö sullekin, Kari, kun se on saanut täällä lähiradiokin puolella tosi paljon toi biisi, niin on jäänyt oikein mieleen nuo sanat. Että eikö se ole vaan hyvä juttu, että se jää ihmisille mieleen? On todellakin. Tosi kiva juttu. Mm. Ja biisissä muuten lauletaan Aurinkolahden rannasta. Me molemmat tiedetään, kun me ollaan Vuosaaressa päin asuttu ja tiedetään aika hyvin tämä mesta. Niin ootko sä itse ikinä käynyt Aurinkolahden rannalla? Onko tullut käytyä siellä? En ole kyllä käynyt. Voi viitsi. No, mutta sun pitää ehkä jossain vaiheessa mennä käymään. Joo, ehkä sitten ensi kesänä. Niin. Tämä käy tarkistaa. Se sitten suunnitelmiin, mutta nyt Pauliina Jokinen pääsee esittämään meille tuon siitä hetkestä kappaleen livenä. Ole hyvä. Hyvät naiset ja herrat, nyt studion valtaa illan musiikkivieras. Siniruudulliset tossut, hymy niin kuin aurinko.
heti mietin, mitä jos sotia mut toikin tänne kohtalo. Kesän kuumin päivää, aurinkolahden rannassa, krokettia pelattiin. Kertakäyttögrillin jätkät oli rantaan hankkineet. Meille toit makkaran pätkät, kuin ois juhlat alkaneet. Pienen peiton päälle kaikki kuusi mahduttiin, toiset lähti uimaan. Siitä hetkestä, kun kysyit tahdotko, sydän roihuusi kuin onnen rovio. Yötön yö vain aurinkoa tulvillaan, siksi vastaan kyllä, sytytän mut vaan. Ja sen jälkeen joka ilta samat kadut käveltiin, jäätelöt ja pitkä silta. Kumpa aina olis niin, nukahdin sun viereen, iho tuoksui ilolta, ei ollut kiire minnekään. Siitä hetkestä, kun kysyit tahdotko, sydän roihuusi kuin onnen rovio. Yötön yö vain aurinkoa tulvillaan, siksi vastaan kyllä, sytytän mut vaan. Siitä hetkestä, kysyit tahdotko, sydän roihuusi kuin onnen rovio. Yötön yö vain aurinkoa tulvillaan, siksi vastaan kyllä, sytytän mut vaan. Tämä on Kato Radio. Nyt jatketaan studiossa Pauliina Jokisen kanssa, joka vetäsee meille hetken kuluttua toisen kappaleen livenä, mutta ennen sitä puhutaan vähän Salatut elämät-sarjasta, josta sä oot tullut varmaan koko Suomen kansalle aika tutuksi, nimittäin sä esität Salkkareissa Matleena Rintala-nimistä henkilöä, niin miten sä alun perin päädyit mukaan Salkkareihin? Mitä kautta päädyit sinne? No siis mun serkku soitti mulle, että joku TV-sarja hakee suurin piirtein mun ikäistä näyttelijää, ja sitten mä ajattelin, että no, mikä siinä, että lähetän testaamaan, että pääsisinkö siihen, ja lähetin sähköpostia sitten sinne, ja ne kutsui mut koekuvauksiin, ja siinä sain Palokan kohdilla bussissa kuulla, että kyse on Salkkareista. Niin. Siinä vaiheessa tuli pienet paineet sitten sinne koekuvauksiin, mutta... Mut hyvin meni, kun pääsit kuitenkin sarjaan. Että... Joo, kyllä mä kaksi kertaa siellä koekuvauksessa kävin, mutta sitten pääsin, että... Oli varmaan hyvä fiilis sen jälkeen. Oli aika mahtavaa. Salkkarit on sarja, joka kerää niinku ihan miljoona yleisö vuodesta toiseen, niin millaista on näytellä Suomen suosituimmassa saippuasarjassa? No on se kyllä kivaa, että se työ itsessään on jo tosi mukavaa, että pääsee silleen toteuttamaan itteensä ja niinku menee semmoiseen toiseen maailmaan aina välillä, että niinku on joku ihan muu ihminen ja pääsee silleen niinku arjesta pois kokonaan niinku omista mietteistä, että pystyy menemään niinku ihan toiseen maailmaan silloin. No ootko sä itse sit seurannut Salkkareita ennen kuin sä aloit näyttelemään sarjassa? Että ootko sä ollut suuri Salkkari-fani? Kyllä. Okei. Okay. Kuinka paljon on tullut seurattua? No kyllä mä joka ilta oli 19.30 siinä telkkari ärssä. Ootko edelleen? No en mä nyt niin tiiviisti seuraa, kun tietää kuitenkin mitä siellä tapahtuu, että vähän katsoo, että miten niin kuin se oma suoritus on mennyt ja niin, että missä on parantamisen varaa. No miten sitten, että kuka on sun oma suosikkihahmo Salkkareissa? Että kun sä oot itse katsonut myös aiemmin, niin onko sulla joku tämmöinen kaikkien aikojen suosikki? Koska sielläkin on niitä hahmoja ihan älyttömästi ollut niin, ja mennyt. Ei mulla oikeastaan ketään erityistä suosikkia siellä ole, että
että tykkään kyllä siitä Janne-hahmosta, kun se on niin semmoinen, että sanoo aina väärät asiat vääräjän paikkoihin. Ja on mun mielestä jotenkin huvittava, kun se on niin just semmoinen 15-vuotias lätkäjätkä, niin vaan voi olla. Niinpä. No nämä kaikki salkkarihahmot on tämmöisiä niin kuin koko Suomen kansan omia hahmoja, niin kuinka paljon sua tunnistetaan kadulla ja häiritseekö se sua? No siis kyllä hyvin paljon tunnistetaan, että kyllä se on joskus ihan hauskaa silleen, että pääsee sitten niin kuin juttelemaan tuntemattomille ihmisille, kun ne tulee sitten puhumaan, mutta on se joskus silleen, että kun ei haluaisi mitään sosiaalisia kontakteja välillä, jos vaikka sunnuntaina lähtee kauppaan kollareissa ilman niin haluaa olla ihan rauhassa. Niin, sitten jos joku tulee, että voiko ottaa kuvan, niin on se vähän silleen niin kuin, että en tiedä, onko se niin mukavaa, mutta kyllä se yleensä on ihan hauskaa. Mm. No onko sinulla jotain hauskoja tämmöisiä tarinoita, joku juttu, jonka voisi kertoa, mikä on jäänyt ihan päällimmäisen mieleen, että kun jotkut ihmiset on tunnistanut sut kadulla ja sitten on tullut joku semmoinen hauska juttu siihen niin mukaan, että jotain hauskaa käynyt. Tuleeko mitään mieleen? Ei nyt tule kyllä mitään semmoista. Eikö sulla ollut tässä, kun tulit tänäänkin tänne studiolle, niin eikö sulla ollut, kerroit tuossa noin laumaali perässä jotain pikkutyttöä? Musta se ei ollut hauskaa. Se oli varmaan muiden mielestä aika hauskaa, mutta miten se sitten meni, että varmaan sut tunnisti joku niinku tyttö laumaa ja sitten lähti seuraamaan, vai mitä siinä tapahtui? Joo, siis siinä oli eka muutama tyttö, sitten ne vaan lisääntyi jostain koko ajan, sitten ne seurasi mua vessaan ja sitten mä lähdin sieltä vessassa, ne meinas lähtee vieläkin seuraamaan, mutta sitten mä eksytin ne. Niin, että se ei ollut kuitenkaan hirveän hauskaa loppujen lopuksi. Kun mä oon kuitenkin silleen ujo, että en mä niinku uskalla lähteä puhumaan vaan tuntemattomille ihmisille yhtäkkiä, jos ne ei puhu mulle, niin ei sitten nekään uskaltanut sanoa mitään. Niin vähän semmoinen kiusallinen hetki vaan. Niin. Varmastikin. Joo. No sun roolihahmo Matleena on kasvanut uskonnollisessa yhteisössä ja sitten muuttanut siskonsa luokse asumaan kaupunkiin. Niin onko sulle ollut helppoa asettautua tähän rooliin? No se on ollut tosi mielenkiintoista, koska se on niin poikkeavaa mun elämästä. Niin se on ollut tosi hauska päästä semmoista tavallaan, että semmoisen ihmisen päähän mennä, joka ei itse ole. On ollut kyllä kivaa. No, miten sitten, että kuinka kauan sulla on haaveissa näytellä salkkareissa, että haluatko koko loppuelämässä olla mukana sarjassa vai onko sulla niinku myös jotain muita, varmaan musiikillisiakin haaveita? Joo, että kyllä mulla on pyrkimyksenä, että sitä musiikkia pääsisi enemmän tekemään, että ei nyt loppuelämää välttämättä tuolla salkkareissa. Niin sitten kuitenkaan. Joo. No nyt on sitten kuitenkin alkanut salkkareiden syyskausi tässä ihan vähän aikaa sitten ja sarjassa eletään taas jännittäviä hetkiä. Muun muassa sun hahmos Matleenahan on löytänyt nyt poikaystävän netin kautta, eikö se näin ole? Joo. Niin pystytkö paljastamaan yhtään, että millainen syksy salkkareissa oikein on tulossa, että tuloksi taas näkee suuria käänteitä syksyllä? Kyllä, jännittäviä käänteitä on luvassa. Niin toi mikä kaikki aina sanoo, että ei sen enempää. Niin, ei siellä voi kertoa niitä juonipaljastuksia. Niin, niin joo, niin kuin tosiaan Kirsi ja Miakin oli salkkareista, eli jotka näyttelee Isabellaa ja Cindyä, niin nekin kertoo, että tulisi kengänkuva persuksille, jos rupeaisi kertomaan, niin ei oikein voi kertoa sitten sen enempää. Mutta onko se vaikea pitää salassa noita, että kun te kuitenkin tiedätte, jotka näyttelette salkkareissa, mitä tapahtuu puoli vuotta sen jälkeen, mitä nähdään TV:ssä, niin onko se jotenkin vaikea sitten välillä pitää niitä salassa, noita tietoja? Siis se oli aluksi silleen, että kun se oli niin iso osa elämää, että kaikki pyöri tavallaan sen ympärillä, niin että oli se niinku vaikea muistaa, että mitä siellä telkkarissa nyt on ollut ja mitä ei ole vielä tapahtunut ja että mitä saa kertoa ja mitä ei. Niin. Mutta kyllä siitä on niinku nyt tullut niin semmoista rutiinia, että ei vaan niinku paljasta niitä juttuja, että se vaan on niinku niin normaalia, ettei niistä puhuta. Niin, mutta varmaan jotkut ihmiset tulee utelee suuntaan, että hei, kerro nyt, mitä tapahtuu. Niin mitä sä sit sanot? Että jännittäviä juonenkäänteitä luvassa. Tuo on perinteisen. No mitä sitten sussa ja sun roolihaamossa Matleenassa, niin mitä teissä on samaa muutakin kuin teidän ulkonäkö? No me ollaan molemmat aika ujoja ja silleen, että ei pidetä itsestä kauhean kovaa meteliä, että
Että silleen, mä kyllä keksin oikein muuta. Ei ole mitään tämmöistä uskonlahkoa, missä itse olet ollut. Ei muistaakseni. Niin, ei tule nyt heti mieleen, mutta no niin, se on hyvä. Mutta hei, seuraavaksi sitten Pauliina Jokinen pääsee vetäsemään meille toisen kappaleen livenä. Ja nyt sä vedät sitten cover-biisin, niin kerro, että minkä meinasit esittää. Mä esitän Anna Puun Selavii. Okei, miten sä päädyt vetää tämän biisin? Tai miksi me kuullaan nyt seuraavaksi se? No, mä tykkään siitä biisistä tosi paljon. Mun mielestä siinä on hyvä se tarina, että se on just sitä niin kuin elämää, mikä varmasti moni joutuu kokemaan sen, että tullaan jätetyksi ja kämppä menee ja poikaystävä menee, kaikki lähtee vaan. Niin. Oletko vetänyt muuten keikoilla tätä biisiä? On joo. Niin, että sielläkin sitten, että on nyt sitten valmiina varmaan tässä hetkessä nyt vetäsemään ton biisin, joten Pauliina, ole hyvä. Hyvät naiset ja herrat, nyt studion valtaa illan musiikkivieras. Se ovi kuitenkaan ei totellut, ei jostain syystä millään auennut. On usein elämä tää hieman hankalaa, se pistää miettimään, kun jotain yrittää ja silti ulos jää yhtenä. Suhdanteiden olevan nyt niin, et ei oo koti mulla enää asiaa. Vain niin siis jouduin nielemään, ei kämppää, ei poika ystävä, en olin saanut luottaa tähänkään. Se pistää miettimään. Katoradio. Nyt vuorossa on sitten meidän perinteikäs liikkuva kysymysosuus, jossa aina edellinen vieras jättää seuraavalle jonkun ihan minkä tahansa kysymyksen maa ja taivaan väliltä. Ja meidän edelliset vieraat oli Katri Ylander ja yksinäinen yhtye, eli siis Matti Salovaara, jotka on nyt jättänyt sulle kysymyksen. Ootko valmiina kuulemaan se? Joo. Jännityksellä ootat vai? Kyllä. No niin, se tulee tässä näin. Katoradion liikkuva kysymys vieraalta vieraalle. Tuliko Katri sulla mitään mieltä? Ei, nyt ei näin nopeasti, ei. Okei. Okay. Sulla tuli jotain ilmeisesti. Kysymys on, minkälaisen valon löydät sisältäsi? Tämä on Katoradio. Ja mikä on vastaus kysymykseen? Aika syvällinen. Oli kyllä. Ja millainen valo? No, mulle tulee eka mieleen joku semmoinen
sielupallo. Niin semmoinen. Mikä leijailee mun sisällä. Okei, okay. Eli se on sun oma valo, mikä siellä löytyy. On mun valo. No niin, se on hyvä. Ja nyt sun pitäisi sitten jättää seuraavalle vieraalle mikä tahansa kysymys ja myöskin maan ja taivaan väliltä, että ei välttämättä tarvitse olla näin syvällinen. Että ihan mitä vaan tulee ekana mieleen. Niin Pauliina, anna palaa ja esitä kysymys. Joo, eli mitä sä teet silloin, kun sä oot yksin? Okei, mikä on muuten sun vastaus tähän kysymykseen? Ootko ihan silleen rauhassa vaan? Ja... En. Mä tanssin. Okei, niin jos saa peiliin edessä. No, mutta se varmaan aika moni tekee sitä. Että, niin, pistä et musaat täysille ja niin. Tanssii siellä. Okei, niin ette et ole silleen rauhassa sitten kuitenkaan. En todella. No, mutta hei, kerro vielä tähän loppuun, että mistä oikein löytää lisätietoa Pauliina Jokisesta ja myös sun tulevista keikoista? No, Facebookissa mulla on siellä semmoinen muusikkosivu, että sieltä löytyy ne keikat. Ja ihan niin kuin kun kirjoittaa siihen Facebookin hakuun, että Pauliina Jokinen tai sitten Googleen, niin sieltä löytyy. Niin eli sinne vaan sitten. Ja suohan voi nähdä sitten myös TV-ruuduissa arkipäivisiin salkkareissa aina Maikkarilla kello 19.30. Joten kannattaa varmaan salkkareitakin katsoa, että siellä on tulossa mielenkiintoisia kuvioita. Sen kyllä. Verran voit varmaan sanoa kuitenkin. No niin, mutta hei, kiitoksia oikein paljon Pauliina Jokinen sulle tästä vierailusta. Oikein hyvää jatkoa. Kiitos.